Hämeen Hölkkä 2014 20 kärki. 5 kilometriä. Hyvä, hyvä, hienosti tulee. Joo. Hyvä, hyvä. Moro, moro. Hienosti tulee, tsemiä. Sitten me saadaan todistaa. Hienosti tulee kevyellä askeleella. Hyvä, hyvä. Tsemiä vaan. Hyvä, hyvä. Hienosti tulee tsemiä. Ylös vaan kodalle. Eteenpäin. Hienosti menee. Kevyt on. Hyvä. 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 Hyvä, hyvä. Hienosti tulee. Tsemiä. Hyvä, hyvä. Hienosti tulee. Hyvä. Tsemppiä. Mä otan takapäin, niin näyttää kuinka kevyttä on. Laitetaan YouTubeen. Hyvä. Hienosti tulee. Hyvä, hyvä. Tsemiä vaan. Hyvä, hyvä. Jee. Hienosti tulee. Nyt löysit Jani oikein mannekiinista. No niin, nyt saatiin Nokian voimaa. Hyvä, hyvä. Hyvä, hienosti tulee. Tsemiä. Tuo on niin kevyen näköistä, että jää loppuspurttiin paljotana. Sitä odotan. Hyvä.